olisi tarkoitus tehdä lomakuvista muutama printti. Valitsin ne tänne kansion valmiiksi. Haluan niistä 15 kertaa 22 senttisiä, joka syntyy helpoiten täältä Premiumin dynaamisista, josta oikea kuvakoko löytyy. Rahtaan tiedostosysteemi, joka imaisee ne sisään. Tehdään tuosta tuttava pariskunnalle omat kopiot. Vaihdetaan tänne kerralla kaikkiin 2 kappaletta. Minulla on täällä myös yksi panoraama, joka olisi mukava tehdä pikkasen isompana. Se on tossa. Tästä voisi tehdä 30 kertaa 60 senttisen panoraaman, mutta vain 1 kappale, niin vaihdetaan se tosta ja täältä lähdetään etsimään. Täällä on kaikki Premium Pro, täällä on kaikki kehystet, taulut, täällä on kaikki mahdolliset. Tosta löytyy tuo panoraama ja lusterpintainen OK. Se on nyt kuvan uusi koko tulee tonne alle näkyviin, niin mennään siitä eteenpäin ja vielä tsekataan, että kaikki on kuten piti. Mennään seuraavaan ostoskorissa. Voidaan poistaa kuvakokoja kokonaan tai tehdä tänne koko ja määrä muutoksia. Vieraskäyttäjänä voi tilata, jos ei halua luoda tiliä, mutta mä nyt tuosta kirjaudun systeemiin. Tästä tehdään viesti kuvien valmistajalle, jos haluaa. Nyt järjestelmä uppaa nämä tiedostot valmiiseen tilaukseen ja varmistaa samalla, että kaikki rajaukset on siten kuin on haluttu. Eli kuviahan voi myös rajata siellä samassa työvaiheessa, missä kuvien kokoja voi helposti vaihdella. Tullaan maksuvaiheeseen, jossa tietysti normaalit pankkikortti, luottokortti, mobiilimaksamiset ja laskulla maksamiset yrityksille ja yksityishenkilöille.